Cosworth on tuttu nimi viritetyistä moottoreista puhuttaessa. Se liitetään usein Fordin yhteyteen. Pääsimme kokeilemaan uutta yhteistyön tulosta. Nelivetoinen Ford Sierra Cosworth on koeajossamme. Vanha sanonta susi lammasten vaatteessa sopii hyvin tähän autoon. Ford Cosworth on todella vaatimattoman näköinen, mutta tosiasiassa se kätkee peltinsä alle sellaisen voimanlähteen, että ei moista löydy vakioautoista. Tämä lähes 350 000 suomalaista markkaa maksava valkoinen ammus ei ole tarkoitettu tavalliselle aloittelevalle autoilijalle. Tämä sopii kokeneelle sellaiselle henkilölle, joka nauttii autoilusta ja haluaa siltä jotain muuta kuin siirtymistä paikasta toiseen. Valitettavasti nämä nopeusrajoitukset, jotka meillä Suomessa on, eivät välttämättä suosi tällaista autoa. Vaatii melkoista kärsivällisyyttä, että pystyy ja malttaa ajaa niin hiljaa. Nopeus ei oikeastaan tunnu missään. Kun tällä autolla ajaa satasta moottoritiellä näin talvirajoitusten aikaa, tuntuu siltä, että Mossella 180 on samaa vauhtia. Noin leikillisesti sanottuna. Mittaristo on kuin mistä tahansa Sierrasta, tosin nopeusmittarista löytyy lukemat 260 saakka. Sen sijaan kiinnittää huomiota se, että autosta puuttuu turbon ahtopaineen mittari. Istuimet ovat urheilullisen miellyttävät ja sopii 100-kiloisellekin. Ne ovat tuttua Recaron laatua. Näitähän käytetään monessa urheilullisessa autossa. Tämän auton sydän löytyy täältä. 2-litrainen 16-venttiilinen kahdella nokka-aksilla varustettu moottori saa lisäpuhtia Garrettin turbosta. Kiihtyvyysarvot ovat huimat. Runsaassa 6 sekunnissa vauhti kiihtyy 0-100. Huippunopeutta löytyy tarvittaessa yli 220 kilometriä tunnissa. Cosworthin ajo-ominaisuudet ovat hyvät. Sen 2-vetoinen malli on ehtinyt niittää voittoja kilparadoilla. Nyt ajamamme auto on 4-vetoinen. Fordin tyyliin se on takapainotteinen. Vetosuhde jakautuu siten, että etupyörät vetävät 34% ja loppuvoima 66% välittyy takapyörien kautta tiehen. Kuten Pentti Airikkala tässä samassa autokanavassa kertoo, Ford lähtee tavoittelemaan ralliautoilun MM-sarjan pisteitä juuri tähän autoon pohjautuvalla A-ryhmän laitteella. Me toteamme nelivetoisen Cosworthin ajo-ominaisuudet hyviksi, kunhan maltti vain riittää liikenteessä. Tämä uusi Sierra ei ole pelkästään tyylikäs. Tässä on voimaa. Uudet 1,6 ja 2 litran tehokkaat suorasuikutusmoottorit, katalysaattorilla tietysti. Tämä on tosi kevyt vaihtaa, on vääntöä ja nelivetoa kaikkiin Sierra-malleihin, kaikille teille. Testaa itse, Euroopan ykkönen luokassaan.